niinku tässä liikunta-aukiolla, missä me niinku päivittäin touhutaan ja leikitään ja sitten ennen välitunteja ja joskus käy roikkumassa ja tunneina aikana ja sellaisia pikkuvälkkiä tässä. Jännittikö teitä tulla tänä syksynä tänne kouluun? Joo, jännitti. Muakin jo vähän se jännitti. Osasitteko löytää paikat tänne? No en heti. Mä eka menin tonne vitosten luokkaan pyörimään silleen. Kyllähän se vähän tietty aina uuteen paikkaan tuleminen jännittää, niin Oli jännittävää nähdä, että millainen uusi koulu on. No, oliko teillä mitään oireita siellä vanhassa koulussa? no mulla oli välillä silmät vähän silleen, että kipeytyi. No, mulla tuli pää kipeäksi helposti. No oli siellä kyllä. Siellä oli hometta ja haisi pahalta ja jotkut joutu kyllä vielä siirtyä vähän väistötiloihin, että nyt ei ne olisi tullut niin pahasti esim. Kipeäksi ja tämmöistä. Eli onko nyt parempi? On paljon parempi. No, mitä te tykkäätte tästä rakennuksesta? Tää on ihan hauska värinen ja sitten täällä on hyvät tilat opiskella ja tässä on tää meidän liikunta-aukiokin just taustalla, niin siellä me touhutaan aika paljon. No mun mielestä on kiva, koska no täällä on paljon tilaa ja ei ole ainakaan hasta. Onko teillä nyt minkälainen piha? Onko se riittävän iso? No sinne mahtuu jotenkin niinku hirveän määrä oppilaita ja se on just semmonen riittävän iso. Mäkin tykkään siitä pihasta, kun siinä on niin paljon leikkikaluja. No se on vähän liian pieni, mutta on sekin kuitenkin kiva. Joo, on se kyllä pieni, mutta silti se on kyllä mukava ja toi tenniskenttä avautuu meille, niin sieltä saadaan enemmän tilaa.